Elämä voi olla täynnä yllätyksiä. Muuttaminen yhteen, kodin remontointi tai pelkkä tilatarvekausi esineille. Mutta mistä löytää lisätilaa nopeasti, kätevästi ja edullisesti? City-varasto on Suomen johtava itsepalveluvarastoratkaisu. Olitpa sitten muuttamassa pienempään asuntoon, remontoimassa tai vain lisätilan tarpeessa. Meillä on sinulle täydellinen vaihtoehto. Varastotilamme ovat erikokoisia, 4-metristä 25 neliömetrin itsepalveluvarastoon. Sijainteja on ympäri Suomea, joten läheisen varastoratkaisun löytäminen ei ole koskaan ollut helpompaa. Voit vuokrata varastosi verkossa vain muutamalla klikkauksella tai soittamalla meille. City-varasto tarjoaa vertaansa vailla olevaa joustavuutta, sillä vuokra-ajat alkavat vain 1 kuukaudesta. Olipa kyseessä huonekalujen, kausiluonteisten urheiluvälineiden tai vaikka auton renkaiden säilytys, meiltä löydät ratkaisun. Hintamme alkavat vain 20 eurosta kuukaudessa, joten se on edullinen vaihtoehto kaikille. Olemme ylpeästi suomalainen yritys ja olemme täällä helpottamassa elämääsi. Erinomainen asiakaspalvelu ja saamaton vuokrauskokemus takaavat, että pääset käsiksi varastotilaasi heti maksun suoritettuasi. Vieraille vain osoitteessa cityvarasto.fi, valitse sijaintisi ja aloita varastointi jo tänään. City-varasto. Lisätila vain 1 klikkauksen päässä. Tutustu varastointiratkaisujamme helppouteen ja kätevyyteen jo tänään.